Tere tulemasta seuraamaan meikäläisen normaalia päivää yrittäjänä. Elikkä tosiaan, päivä lähti käyntiin sillä, että otettiin tuotekuvia paikalliselle yritykselle ja sitten lähdettiin niitä editoimaan. Tarkoitus on siis saada yritykselle verkkokauppa auki ja verkkosivuja vähän uudistaa. Tässä samalla kun pyörii klippi, että miten mä editoin näitä kuvia, niin mä voisin kertoa vähän itsestäni. Eli minä olen Niki, Salos Photos, yrityksen perustaja kautta yksinäinen yrittäjä ja toimin tällä hetkellä vuosiyrittäjänä toiminnassa. Pääsääntöisesti mun työkuvaan kuuluu media-alan erilaiset toimenpiteet, eli valokuvausta, videokuvausta ja verkkosivujen tekemistä. Ja tää päivä oli itse asiassa aika rauhallinen ja rento niin kuin muihin päiviin nähden. Oli yhdet kuvaukset ja vähän verkkosivujen uudistamista. Tosiaan, mut saa kiinni Instagramissa ja kertokaa ihmeessä, jos haluatte lisää tällaisia. Mä laitan mun IG:n tohon alas vielä kans. Moro!